Pois on ongelmista. Hyvä, pääsin tännekään tulemaan. Joo. Niinhän se on. Niin se on. Oikeesti, siis milloin mennään? Ennen viime joulua? Niin, sit taitaa olla. Sellas se on. Mm. Mitä sä oot puhellut kouluja? No siis töitä, tai no, töitä ja töitä. Mulla on yksi harjoittelupaikka, mä sain sen perhetutun firmasta. Mut se alkaa vasta helmikuussa. Onko? Vetäkkää. Oo, semmoista pientä taskua. No niin, äijä maksaa kahvita. No katsotaan. Jees. Mites toi teidän... Tai Ville kertoi, että te erositte. Niin joo, tai siis... Joo, sitähän sika pitkä aika. Mm. En mä tiedä. Ei siinä ollut mitään sellaista oikein ihmeellistä. Mm. Tai siis, no, mitä sä haluat tietää? Tääks se nyt on? Joo. Hei, mä en kyllä ymmärrä, miksi pääsin lähin mukaan. Sä kyllä tiedät, että mä en usko mihinkään noituuteen. Sä tiesit, millaiseen sukuun se joku päivä vielä nait. Terve. Moi. Moi. No niin, hei. Hei. No niin. Nyt ne tuli. Vihdoin. No niin. No mutta hei Maria. Hei. Kiva nähdä. Ihana nähdä sua. Kiva. Ah, ihana tavata vihdoinkin. Joo, samoin. Hei. Hei. Olkaa hyvä. Kiitos. Sä et, Matias, kai ota viiniä? Ei, kiitos. Joo, mä en niin tuosta viinistä välit. Kuka aloittaa? Mä. No, miten sä sait? Näytä. Confiance no equilibrio. Luottamus tasapainoon. No, mitähän se sunkin tapauksessas voisi tarkoittaa? Oisko, että täytyy olla varovainen tuo pihalla, kun on niin liukasta? Voiks nostaa toisen? Eihän me syntymässäkään saada kuin yhdet kortit. Katsotaan sitten, kun kaikki muut on nostanut. Oisko? Maria? Mikä se on? Muutos. Joo. Joo, no niin, katsotaas. No se saitkin sitten pakan parhaimman kortin. Se tarkoittaa täydellistä. Onnea. No, toivotaan, että on oikeassa. Niin, eikä tähän loppunut. Seuraavaa sitten vaan Tiina voi vaikka siitä nostaa. Voisiko mun puoli? Tämmönen. Mitäs tää nyt tarkoittikaan? Siis mä vaan yllätyin, kun mä kuulin siitä. Te olitte joku 6 vuotta yhdessä. Vaikutitte semmoiselta täydelliseltä parilta. Oliko siinä joku, tai niinku, oliko se yhteinen päätös vai... Mikä fiilis jäbälle jäi? No ei musta tunnu oikein miltään.